Tämä jakso on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Renevo Oyn kanssa. Moi Sami. Moikka Laura. Hei, tänään meidän olisi tarkoitus puhua meidän omien kokemusten pohjalta siitä, mitä tahtiaikataulua luodaan ja miten sitä sovelletaan hankkeissa. Just näin. Molemmilla on aika paljon kokemusta jo siitä ja sulla taitaa olla vuoden pari enemmän kuin minulla peräti. Ehkä näin. Tahtituotanto on aika laaja käsite ja liittyy hyvinkin pitkälti rakentamisen kattoteemoihin ja moneen niin kuin alaotsikkoon siellä. Mutta tahtihan on tämmöistä virtauksen luomista siihen, että meillä on jatkuvasti toistuvat työvaiheet, jotka mitoitetaan saman mituisiksi ja saadaan tämmöinen tahtijuna aikaan. Miten tämä käytännössä, Sami, tapahtuu? Eli meillä on kohde, meillä on siellä tietty työsisältö, jota ruvetaan tekemään ja se työsisältö pilkotaan oikeakokoisiksi kappaleiksi, Kyllä. Jotka toistavat toisiaan. Niitä ruvetaan miettimään, että mitkä vaunut sisältää mitäkin asioita. Ja näistä ruvetaan luomaan sitten justiin niitä samankokoisia työmääriä sisältäviä vaunuja. Ja oikeastaan sitä kautta se sitten muodostuu se itse juna. Meillä on tietyt rajoitteet tietysti tilaajan suunnalta, eli kokonaisläpimenoaikoja monesti rajoitetaan asuntojen osalta ja sitten koko kohteen osalta. Ja nämä täytyy myös ottaa huomioon sitten siinä vaunujen koossa. Tahtituotannossa tuotannon suunnittelu viedään niin kuin merkittävästi tarkemmalle tasolle kuin perinteisissä jana- tai vinoviiva-aikatauluissa. Mitä Kyllä. se tarkoittaa? No siellä niin sanotusti auki kirjoitetaan sitä tahtia, eli kaikki työvaiheet. Osa laskee ihan niin kuin sen kuorman, osa perustaa sen sitten siihen kokemukseen ja osalla on varmastikin vaan paras arvaus. Itse en ole koskaan lähtenyt suoraan niitä kuormia laskemaan ja se perustuu aika voimakkaasti sinne kokemuspohjaiseen toimintaan. Minkälainen työn sisältömäärä voi yhdessä vaunussa olla. Ja tähänhän varmasti ne aliurakoitsijoiden mukaan ottaminen tuo valtavan määrän lisäarvoa. Koska jos sä oot laatottaja, niin sit sä tiedät hyvinkin tarkasti, että kuinka paljon menee aikaa tasoituksiin tai vedeneristyksiin tai saumauksiin tai mihin tahansa vaiheeseen. Se on aika oleellista, että sä tiedät niitä läpimenoaikoja tämmöisille yksittäisille asioille, kuten vaikka kylpyhuoneet. Kyllä se on aika tarkasti täytyy tietää, että mitä siellä tehdään. Ja hyvähän se on, jos sä oot ollut vaikka itse tekemässä niitä, niin sellainen työjohtaja osaa luonnollisesti laskea siitä sitten paljon tarkemmin vielä vaunusisältöä ja läpimenoaikaa. No sitten kun meidän tuotannon suunnittelu on tosi tarkalla tasolla, niin sehän mahdollistaa myös merkittävästi tarkemman ja viimeistellymmän logistiikkasuunnittelun ja näiden tuotannon tai oikeastaan kuljetusten suunnittelun sinne saitille. Tähän ootteko te, mitkä sun mielestä on hyviä käytänteitä? Ottaa mukaan joku ulkopuolinen logistiikkatoimija, lähteä aluksi pallottelemaan sitä itse, miten muodostaa näitä eriä ja muuta. Kerro vähän siitä. No joo, logistiikkahan näyttelee erittäin tärkeää roolia tämmöisellä tahtituotetulla työmaalla. Ja oikeastaan nyt on tullut viime vuosina toimijoita, ketkä niin kuin vastaisi siitä logistiikasta kokonaan. Me ollaan muutamassa kohteessa itse käytetty sitä ja suurin osa kohteista ollaan tehty sillä tavalla, että me ollaan niin kuin itse luotu se logistiikka sinne. Eli ollaan otettu sinne töihin henkilöt, jotka vastaavat pelkästään siitä logistiikasta. Eli heillä on niin kuin itse asiassa meillähän on ollut semmoisia yhteisiä kohteita useampikin, missä on ollut niin kuin sun omana miehenä teidän omilta palkkalistoilta oleva tyyppi, joka on toiminut logistiikan nokkamiehenä ja sitten hänellä on ollut tarvittava määrä apureita siinä sitten kuljettamassa, haalaamassa. Just näin. Ja tämä on ainakin mullekin tosi tuttu tapa sekä teidän kanssa tehdyiltä työmailta että sitten muualtakin. Ja tämmöisessä mallissahan se logistiikan nokkamiehen rooli on tosi tärkeä, että se ottaa vastaan niitä kuljetuksia, katsoo, että on tullut oikeat kamat sinne mestalle ja laittaa varastoihin. Eli käytännössä nämä henkilöt, ketkä sinne valikoituu, niin on yleensä toiminut aika voimakkaasti jo logistiikan parissa, mutta me käytännössä koulutetaan heidät siihen. Me koulutetaan sisään siihen aikatauluun ja mitä me heiltä odotetaan. Onko te tehnyt sitten jonkun ihan erillisen aikataulun sille, että mistä se kaveri tietää, mitä mun pitää minnekin viedä minäkin päivänä? Kyllä joo, eli alkuvaiheessahan me tehtiin niin kuin yksi tahtiaikataulu
missä oli periaatteessa aivan kaikki siinä sisällä. Ja nythän me ollaan sitten ihan täysin eriytetty logistiikka täysin omaksi tahtiaikataulukseen, jossa me pystytään määrittelemään sitten täysin niitä just-in-time-toimituksia työmaalle, mitkä näyttelee just sitä tärkeää roolia. Että se tavara tulee just silloin juuri sinne paikkaan, kun se sinä päivänä tarvitaan. Siellä ei ole yhtään periaatteessa ylimääräistä tavaraa missään. Eli se näyttää hyvin, hyvin siistiltä ja selkeältä myös se työmaa sen takia. Eli tahtituotetulla työmaalla on näitä täsmätoimituksia, sitten teillä on jotain niin sanottua käsivarastoa siellä kohteessa ja ehkä jotain materiaalitoimittajien kontteja sitten myös, josta saadaan vaikka vedeneristystuotteita. No esimerkiksi näin. Niissä on semmoinen pieni käsivara, just vaikka vesieristetotuotteissa, märkätilatuotteissa yleensäkin. Käytetään aika paljon semmoista välivarastointia, esimerkiksi kodinkoneet, keittiökalusteet saattaa olla just tämmöisen niin kuin välivarastossa. Eli ne saadaan sieltä sitten toimitettua, niin kuin, että saadaan se toimitusvarmuus aina siihen, että ne tavarat on olemassa, niin sillä blokataan tämmöisiä esteitä. Tästä logistiikasta saataisiin varmaan ihan oma jaksonsa ja pohditaan, että tehtäisikö me semmoinen vielä erikseen, jossa siihen pureudutaan. Mutta palataan ehkä vielä pikkasen taaksepäin ja siihen tahtiaikataulun tekemiseen. Eli miten se nyt sitten tapahtuu konkreettisesti? Meillä on olemassa oleva kohde, johon on jotkut suunnitelmat ja on päätetty, että tämä tehdään tahdilla. Ensin varmaan mä oletan, että lähdetään osittelemaan sitä kohdetta tietynlaisiksi tahtialueiksi. No juu, miten? Just näin. Eli kyllähän se siitä lähtee, että ositellaan niitä alueita ja luonnollisesti asunto on niin kuin yksittäisenä alueena hyvinkin selkeä siinä osittelussa. Ja kokemuspohjalta ollaan sitten tultu myös siihen tulokseen, että yleiset tilat on sellaisia, mitkä niin kuin jakautuu sitten omaksi aikataulualueeksi. Niitä on äärimmäisen hankala yhdistää siihen kokonaistahtiin asuntojen kanssa. Ja suurimmassa osassa mun mielestä mahdotontakin, eikä siinä ole mitään järkeäkään. Näin kun me jaotellaan niitä, niin me saadaan sitten katsottua just niitä työmääriä, mitä minnekin kasaantuu. Ja me pystytään samalla sitten myös esimerkiksi näitä yleisiä tiloja ajoittamaan pääosin sinne loppupuolelle urakkaa, että me ei oteta niitä päällekkäisiä työvaiheita tarpeettoman paljon vaikka yhteen rappuun kerralla. Kun me lähdetään nyt sitä aikataulua, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoinkin, niin tilaajilla teillä on monesti sellainen jonkinnäköinen hahlovaade, mikä on esimerkiksi vaikka yksittäisen asunnon läpimenoaika. Ja sitä vastenhan me lähdetään nyt ihan ensimmäisenä niin kuin purkamaan sitä asuntoa osiin. Ja sieltä me löytyy ihan suoraan sitten niitä työmääriä, niitä asioita, mitä meidän pitää siellä toteuttaa. Riippuu tosi paljon tietysti, että tehdäänkö siellä niin kuin taloteknisiä ratkaisuja, mitä, vai onko se vaan niin kuin tämmöinen pintapuolinen remontti. Nämähän merkitsee tosi paljon siinä, että miten sitä lähdetään luomaan. Kyllä. Mutta kaikki asiat siellä niin kuin pilkotaan osiksi täysin auki ja sitten niitä lähdetään käytännössä yhdessä jo siinä vaiheessa urakoitsijan ja tilaajan kanssa, jos meillä on aliurakoitsija mukana tässä niin kuin työurakoitsijana, niin heidän kanssa jo katsomaan lävitse, että minkämoisia asioita voitaisiin sijoittaa tähän ja tähän tahtivaunuun. Ja just sitten verrataan esimerkiksi märkää ja kuivaa puolta. Mitkä työvaiheet voi olla päällekkäin ja mitkä ei missään nimessä voi olla päällekkäin samaan aikaan siinä asunnossa. Ja tässähän nyt tarkoitetaan märällä ja kuivalla puolella sitä niin kuin kuivien tilojen puolia asunnossa ja sitten asunnon märkätiloja, eikö näin? Just näin. Sieltä löytyy merkittäviä kohtia, mitkä ei voi olla päällekkäin. Kaikki ymmärtää esimerkiksi vaikka maalaus ruiskun kanssa. Silloin siinä tilassa ei hirveästi muita tehdä. Märkätilan tekeminen tiettyjä rajoitteita luo siihen, kun ruvetaan vaikka jotain lattioita tekemään siellä, lattiamassauksia, niin silloin täytyy niin kuin olla sitten hereillä, niin täytyy verrata sitä kuivaa ja märkää puolta niin kuin aktiivisesti koko aika. Joo, ettei tule vaikka tilannetta, että siellä kuivan tilan puolella ollaan haalaamassa jotain keittiökalusteita ja samanaikaisesti pitäisikin kylppäriin viedä vessanpönttöjä ja lavuaareja ja koko eteinen on tukossa. Juuri näin. Kyllä. Ja sitten siinä niin kuin käytännössä meillä on ollut se kokemus, että mennään niin kuin kerros kerrallaan näissä asunnoissa. Se on silleen looginen tapa mennä tahtituotannossa, ettei mennä niin sanotusti linjasaneeraustyylillä, päällekkäisiä asuntoja.
Eli nyt kun tehdään semmoinen kerros kerrallaan ja tiputaan sitten ylhäältä alaspäin vaikka sitten keskimmäisiin kerroksiin, niin sitten se pitää myös verrata taas niitä logistisia ratkaisuja, mitä tavaraa on menossa sitten ohitse vaikka nyt kesken olevien asuntojen yläkertaan, mitä me tarvitaan just siihen teossa olevaan kerrokseen ja mitkä sitten taas riittyy sinne alempiin kerroksiin, että mitä sinne tuodaan. Ja tässä on niin kuin tosi monessa, mitä pitää miettiä. Pakko tarttua siihen, kun sä sanoit, että tullaan ylhäältä alaspäin niin kuin kerros kerrallaan eikä linja kerrallaan. Et perinteisestihan usein, jos tehdään linjasaneerausta tai tuommoista putkiremonttia, niin tullaan aina niitä linjoittain. Eli tehdään se yksi linja, jossa putket ja sähköt menee ja sitten tullaan seuraavaan linjaan. Miten tämä niin kuin käytännössä, minkälaisia erikoispiirteitä se muodostaa, että tullaankin kerros kerrallaan eikä sitten linjoittain? No oikeastaan ensimmäinen niin kuin asia, mikä antaa meille mahdollisuuden toimia näin, on se, että me ollaan eriytetty purku myös täysin omaksi yksikökseen ja omaksi aikajanakseen. Ja se on tapahtunut näissä tahtikohteissa aina etukäteen. Eli me tullaan täysin purettuun puhtaaseen tilaan ja se tekniikka lähdetään ihan ensimmäisessä vaiheessa viemään ylös mahdollisesti katolle asti. Ja vasta sen jälkeen me tullaan itse tekemään niitä asuntoja. Mutta toihan on ihan loistava juttu, että jos purku menee edellä, niin purkuhan on sekä meluisa, pölyisä, että myös tietyllä tapaa semmoinen turvallisuuden kannalta hankala vaihe, jos siellä on niin sanotusti ylimääräisiä tai muita tekijöitä. Että jos purku painaa siellä ensin ja sen jälkeen tulee sisävalmistusvaihe siihen portaaseen tai rakennukseen, niin silloinhan meillä on kaikki se pöly ja liika hyvin pitkälti saatu sieltä ja pois ja päästään tekemään niin sanotusti puhtailta pinnoilta. Kyllä, se on ihan silleen, että nykypäivänä nämä työturvallisuusmääräykset, esimerkiksi kvartsipölyt, tämmöiset, niin niitä pystytään blokkaamaan hyvin tällä. Eli se kaikki rajoittuu purun aikaiseksi, se semmoinen pahin pölyämisvaiheet, jolloin niitä pystytään rajaamaan paljon tarkemmin, alipaineistamaan tiloja paljon tarkemmin. Ja se on ihan lähtökohtaisesti niin kuin todettu, me olemme kokeilleet 2-3 kohteessa sillä tavalla, että mentäisiin niin kuin purku menee pari kerrosta edellä ylhäältä alaspäin. Ja ollaan todettu se, että siitä tulee ihan älyttömästi niitä pullonkauloja, ihan jo pelkästään tämän logistiikankin takia. Plus sitten se, että me ei vaan päästä tekemään sitä työvaihetahtiaikataulua siinä tahdissa, mitä me haluttaisiin. Että jossain vaiheessa se suppaa ja purku, jos niillä tulee yksikin bugi siellä, että niillä stoppaa työt, niin meillä odottaa koko porukka siinä edellisessä kerroksessa, että koska me päästään jatkamaan. Ja se on äärimmäisen niin kuin epäoptimaalinen tilanne. Siellä rullaa tyhjiä tunteja sitten tolkuttomia määriä. Hyvä. Vedetään vielä yhteen tietyllä tapaa tämä tahdin rakentamisen kuvaus tai näin. Eli meillä on ensinnäkin prosessi ja meillä on vaiheet, jotka on tiedossa niiden suunnitelmien seurakkatarjouksen perusteella. Ehkä joku aikaisin aloitusajankohta ja viimeinen valmistumisaika. Ja tämän jälkeen lähdetään osittamaan lohkoiksi tai tahtialueiksi sitä kohdetta, missä ollaan. On se sitten, että asunto olisi yksi tahtialue tai joku tietty neliömäärä. Sen jälkeen lähdetään miettimään niin kuin sitä tahtiaikaa, minkä pituinen se on. Onko se päivä, onko se 4 tuntia, mitä se on. Kyllä. Ja sitten ruvetaan tasaamaan näitä vaunuja, että kaikki vaunut olisi tasapainossa toistensa kanssa. Eli yhtä paljon työtä ikään kuin jokaisella vaunulla. Suurin piirtein yhtä paljon, just näin. Hyvä. Tämän jälkeen, kun meillä alkaa olla jo kasassa ne meidän tahtialueet, meidän juna, sen junan vaunut, niin sittenhän on just tämä logistiikan ja materiaalivirtojen miettiminen, eli mitä materiaalia missäkin vaunussa tarvitaan minnekin tilaan. Kyllä. Ja sitten lähdetään tekemään sitä logistiikkasuunnittelua tässä vaiheessa. Ja silloin tulee just nämä risteävä liikenne eri kerroksissa ja sitten taas siellä asunnon sisällä oleva liikenne ja kuivat märät tilat, mitä huomioidaan. Kyllä. Ja tämä kun on sitten tehty, niin sä taisit sanoa meille aiemmassa jaksossa siitä, että tämmöisessä malliasunnossa tai ensimmäisessä asunnossa, mitä lähdetään tekemään, niin päästään hyvin testaamaan sitä, että toimiiko nämä meidän suunnitellut ajat siellä niin kuin asunnossa. Eli toimiiko se aikataulu ja saadaan vielä hienosäännettyä sitten siinä tekemistä. Se on just oleellisen tärkeää, että semmoinen päästäisiin tekemään. Siellä aukeaa sitten ne kaikki asiat, mitkä me ollaan oletettu olevan näin lähtötietoperustelun mukaan vaikka. Ja aika monesti sieltä tulee semmoista hienosäätöä.
Satunnaisesti tulee ihan sitten semmoisia niin perustavaa laatua olevia. On joku hormi, ei olekaan juuri sitä, mitä ollaan niin kuin vaikka joku eri materiaali tai... Juuri näin. No siellä saattaa olla, joudutaan toteuttaa jotain just niin palokatkoja eri tavalla. Tai sieltä paljastuukin jotain, että ahaa, että tässä onkin menty tämmöisillä putkilla tästä näin, mitä ei olekaan missään niin kuin piirretty koskaan. Ja edellisessä perusparannuksessa onkin tehty tämmöinen erikoinen juttu, niin nämä paljastuu aina siinä malliasunnossa. Ja siinä me päästään sitten kiinni, että meidän täytyy niin kuin reagoida tähän. Tämä ei välttämättä toistu jokaisessa, mutta meidän on pakko ottaa huomioon esimerkiksi. Ne pienet hienosäädöt sitten liittyy ihan justiin semmoisiin, että mille päiville nyt sitten ajoitetaan jotain niin kuin tiettyjä spesifiä juttuja, mutta kyllä se runko yleensä on melkoisen tarkka jo siinä vaiheessa. Kyllä. Miten sitten nyt kun se aikataulu on tehty, meillä on se malliasunto tehty sen alkuperäisen aikataulun mukaan, niin oliko näin, että ne aliurakoitsijat ja kumppanit jo on sit työstänyt siinä vaiheessa sitä aikataulua teidän kaverina? On. Tämähän tulee siihen jo edellisen jakson aiheeseen, missä on nyt tätä kolmiportaista perehdyttämistä, niin tämä liittyy läheisesti myös sinne, eli mehän otetaan yhteisesti auki ne aikataulut ensiksi niiden nokkamiesten kanssa siellä, ja he saavat vaikuttaa siihen aikataulun rungon luomiseen ja niiden tahtivaunujen sisältöön. Me halutaankin saada heiltä tietoa, koska he ovat myös asentajia ja heillä on sitä ensikäden tietoa mahdollisesti vaikka edellisistä kohteista. He osaa tosi hyvin kertoa sitten, että minkälaisia juuri tässä kohteessa on vaikka ne akilleen kantapäät, mihin meidän pitää niin kuin huomioida, mitkä kaikki asiat. Ja sanotaan, että niitä tulee yllättävän paljon ja se on tosi tärkeää ensikäden tietoa. Siinä vaiheessa, kun nokkamiesten kanssa ollaan käyty sitä aikataulua lävitse ja ollaan saatu ne tahtivaunut täytettyä oikein ja noin saman suuruisiksi, niin sen jälkeen me otetaan ihan asentajat mukaan siihen. Ja siinä vaiheessa meillä on se integraatio, että meillä on myös tilaaja mukana. Me ollaan tilaaja, nokkamiehet, meidän projektipäälliköt, työjohtajat ja asentajat mukana. Ja me tarkastellaan sitä aikataulua ja kerrotaan heille auki se, mitä me ollaan tekemässä, miksi me ollaan tekemässä ja miten me ollaan ajateltu se toteuttaa. Ja siinä vaiheessa ne asentajat saa kertoa niitä omia mielipiteitään, mitkä otetaan vakavasti ja aina harkintaan. Niitä ei koskaan tyrmätä, vaan niitä mietitään, että miksi se voitaisiin tehdä jotenkin toisella tavalla ja hyödytäänkö me siitä jotenkin. Ja tässä on aika tärkeä mun mielestä se, että kun ne otetaan yhdessä niin kun ne asiat auki ja joku ehdottaa sieltä jotain, niin sitä ei koskaan tyrmätä, vaan se just otetaan mietintään, voidaanko tämä toteuttaa. Ja jos tulee se tilanne, että ei toteuteta näin, niin se myös kerrotaan auki, että miksi sitä ei tehdä näin. Että se on vaan, et sä voi sanoa siinä, että musta tuntuu, että se nyt ei vaan mennä näin. Kerrotaan, miksi sitä ei tehdä, koska siihen täytyy olla joku peruste. Kyllä, ja sittenhän tavallaan, jos heti oltaisiin vaan, että tämä on ihan huono idea, niin ethän sä enää halua ehdottaa koskaan mitään uutta ideaa, jos ne vaan niin kuin ammutaan alas. Että sitten se, että vaikka se idea ei menisi jatkoon, mutta sitä on kuitenkin pohdittu ja käsitelty, niin sehän luo semmoisen kokemuksen ja onkin tietenkin niin, että silloin se on yhtä arvokas kuin mikä tahansa muukin idea. Aivan, ja sitten sun saat perusteet siitä, että miksi se sitten ehkä jäikin rannalle. Ja voit olla silti samaa mieltä sitten, että okei, se alkuperäinen oli sittenkin hyvä, että ei tämä mun ehdotus olisikaan parantanut sitä. Sillä tavallaan tämä on just tämä tahtiaikataulun luominen niin kuin täysin erilaista kuin vanhan liiton jana-aikataulut. Et tässä otetaan todella voimakkaasti ihan se tekijäporras mukaan. Niin, tahtituotanto on virtaustehokasta tuotantoa siinä, missä tämmöiset perinteiset jana-aikataululla tehdyt tuotantomallit on resurssitehokasta. Eli siellä resurssitehokkaassa tuotannossa yritetään miettiä sitä, että kuinka tämä resurssi, tämä ihminen, kuinka sitä voidaan mahdollisimman tehokkaasti niin kuin käyttää siellä kohteessa. Ja sitten taas virtaustehokkaassa mietitään, että miten se koko prosessi soljuu ja virtaa siellä eteenpäin. Ja tässä on niin kuin suuri ero. Ja tässä tahdissa me justiin mietitään just niitä roolituksia, mitä puhuttiin aikaisemmassakin jaksossa, että me roolitetaan niitä asentajia tiettyihin rooleihin. Me tiedetään niiden parhaat puolet, me tiedetään missä ne on oikeasti hyviä ja sitä hukan poistamista sieltä niin kuin tahtivaunun sisältä, että se on niin kuin täytetty oikein se työmäärä sinne ja se on niin kuin suuri ero. Tahtiaikataulun laadinnassahan on tosi tärkeää tunnistaa niin kuin erilaisia uhkia, riskejä, mahdollisuuksia, pullonkauloja.
joita on esimerkiksi sun aiemmin esille tuomat logistiset törmäyspisteet, mutta minkälaisia muita juttuja siellä täytyisi muistaa miettiä ja pohtia jo silloin aikataulun laadinnan aikana? No, jos puhutaan niistä pullonkauloista, niin jokaisessa tahtiaikataulussa ja tavallisessakin aikataulussa muodostuu tietyille sektoreille niin sanottuja pullonkauloja. Ja tahtituotetussa työmaassa niin aikataulun pullonkaulat tulee niin kuin selvittää etukäteen. Siellä on selkeitä työvaiheita, mitkä suppaa. Esimerkiksi liittyy juuri tänne märkätilatyöskentelyyn sekä vaikka maalaustyöskentelyyn, missä sitten niin kuin suppaa ja ei päästä etenemään niin sanotusti täydellä teholla kaikilla miehistöllä siinä asunnossa kerrallaan. Ja nämä kun kartoitetaan nämä pullonkaulat, niin me osataan sitten ohjata niitä pullonkauloja sitä aikataulua suunnitellessa oikeisiin ja meidän haluamiin kohtiin. Ja se on niin kuin täysin oleellista myös tässä tahtiaikataulun tekemisessä. Sun täytyy tunnistaa pullonkaulat ja sitten sun täytyy ohjata ne oikeisiin kohtiin niin kuin jo etukäteen. Ja sitten sun täytyy tiedostaa, että niitä tulee myös mahdollisesti siinä matkalla ja sä pystyt siinä vaiheessa jo ohjauttamaan niitä myös menemään sinne suuntaan, mihin sä haluat. Olisiko tämmöisestä pullonkaulasta esimerkki ainakin itselle useampaan kertaan eteen tullut tilanne siitä, että jos meillä on vaikka vuoden mittainen työmaa, niin siellähän on tosi erilaisia lämpötilaolosuhteita sen vuoden aikana ja myös kosteusolosuhteita. Ja sitten työvaiheet, kuten vaikka tasoite- ja maalaustyöt, tuo lisää kosteutta vielä sinne kiinteistöön, missä ollaan töissä, jolloin maali ei kuivu jokaisena vuoden aikana samalla tahdilla yhtä nopeasti. Niin onko tämä vaikka semmoinen asia, joka sitten huomioidaan, että okei, että meidän työmaa lähtee liikkeelle tammikuussa ja tilanne etenee vuoden aikana eri vuoden aikoihin ja sitten taas liittyviin työvaiheisiin nähden. Kyllä, tämä on erittäin hyvä esimerkki, hyvä pointti. Tällaisia asioita joudutaan miettimään tahtiaikatauluun luodessa. Onko se talvi, kevät, kesä, minkälaista keliä siellä on tulossa. Kuivumisajat on merkittävästi erilaisia märkätilatuotteissa ja maaleillakin, kun jos me ollaan niin kuin erittäin kuivassa talvisäässä, missä me pystytään lämmittämään tiloja, versus ollaan erittäin kosteassa syksysäässä. Ihan selkeästi. Näiden pullonkaulojen tunnistamisen lisäksi, kun tahtiaikataulu on tosi herkkä häiriöille, kuten vaikka jonkun työntekijän sairastuminen tai logistiikkatoimitus ei tulekaan silloin, kun on suunniteltu, niin miten tämän kaltaisia riskejä sit mietitään ennalta ja tehdäänkö näihin jotain niin kuin varasuunnitelmia? No yksiselitteisesti kyllä ja todella paljon. Eli itse kutsun sitä niin kuin näiden esteiden blokkaamiseksi. Ja tätähän me tehdään niin kuin todella paljon jo siinä aikataulua suunnitellessa. Yksinkertaisia niin kuin esteiden blokkauksia on esimerkiksi se, että meillä on asentaja ja hänelle löytyy aina varamies. Jos tulee sairastilanne, niin hänelle löytyy aina noin 2 tunnin varoajalla varamies. Miten te teette sen, että sinne oikeasti saadaan sitten joku tyyppi 2-3 tunnissa paikalle, kun tilanne vaatii? Jos meillä on aliurakoitsija siinä mukana, niin me tältä yhteistyökumppanilta jo urakkasopimusta tehdessämme niin kuin vaaditaan tällainen. Eli hän määrittelee siinä vaiheessa, miltä työmaalta löytyy se varahenkilö, joka sinne soitetaan tämmöisessä sairastapauksessa. Onko nämä varahenkilöt perehdytetty jo ennalta? Pakko kysyä. Varahenkilöt on pakko perehdyttää ennalta, että he tietää mihin tulee. Muutenhan se olisi niin kuin aivan random lähestulkoon kadun tyyppi, joka hyppää siihen puikkoihin ja sit se ei toimi. Et kyllä hänen täytyy tietää, että mitä hän tulee sinne sitten tekemään. Ja hänelle tehdään semmoinen perusperehdytys siihen. Mutta toihan on tosi hyvä keino taklata sitä niin kuin varmasti väistämättömästi jossain vaiheessa eteen tulevaa sairastatapaustilannetta. Että no siis aivan. Varsinkin tälleen syksyllä, kun lähtee flunssat jylläämään. Niin. Flunssat, ja tuossa meillä oli muutaman vuoden jylläs tuommoinen koronan pentele, niin saattoi olla pari kertaa, että me niitä jumpattiin. Ja se on todettu, että se on niin kuin ollut ainoa keino, että voidaan jatkaa sitä junan puksuttamista eteenpäin. Muuten tulee tosi dramaattisia ongelmia. Renevo Oy on vuonna 2012 perustettu korjausrakentamisen ammattilainen. Renevo toimii pääkaupunkiseudulla, Lahdessa ja Jyväskylässä. Renevon toiminnan kulmakivenä on ammattitaitoinen työyhteisö, jossa vallitsee yrittäjähenkisyys sekä vahva ammattiylpeys.
Renevo on usean vuoden ajan kehittänyt toimintaansa lean-rakentamisen näkökulmasta. Tahtituotantoa Renevo on käyttänyt menestyksekkäästi useissa hankkeissa. Miten sitten tämmöiset logistiikkaan mahdollisesti liittyvät riskit? Teille pitäisi tulla vaikka joka päivä keittiö ja sitten tuleekin tieto, että no ei se keittiö nyt tänään tuukkoa, että kuorma levisi tonne motorin varteen. Joo. No nämä on justiin sitten, mitkä liittyy, missä aikaisemmin tuossa puhuttiin näitä välivarastointeja esimerkiksi. Ollaan käytetty konttivarastoa ja sitten ihan välivarastopalvelua, joten me tiedetään aina, että meillä on se tuote saatavilla. Se, että jos se auto levähtää tuohon motorin varteen varastolta meidän työmaalle ajaessa, toki siihenkin täytyy reagoida, että onhan niin kuin vastaavalla työjohtajalla oltava takataskussa muutama kuljetusliike, kelle voi kilauttaa ja sanoa, että hei, nyt on force majeure tapahtuma, että nyt täytyy saada tuotteet paikalle, että tällaisilla keinoilla niitä pystyy blokkaamaan. Miten sitten semmoinen tilanne, varsinkin korjausrakentamisessa, että tullaankin asuntoon ja purkutyöt on tehty ja sitten huomataan, että jaha, että tämä kylppäri onkin ihan märkä. Mitä sitten tapahtuu? No tahtituotannossa se on ehkä niin kuin haasteellisin tilanne. Yleensä siinä vaiheessa tehdään se niin, että se kylpyhuoneyksikkö siirretään tehtäväksi kuivatuksen jälkeen. Ja se on aina semmoinen niin kuin jumppa, että kuivapuoli jatkaa käytännössä ainakin niiltä osin, mitä pystyy, niin aivan tahtien mukaan eteenpäin. Ja märkätilaa kuivatetaan ja se siirtyy 3-4 viikkoa vaikka eteenpäin ja se sijoitetaan vaan sinne aikatauluun omana yksikkönään. Ja siinä vaiheessa yleensä katsotaan, että mihin kohtaan se on parhain aloittaa. Tarviiko meidän lisätä resursseja siihen, tarvitaanko me siihen 2., 3., 4. laattamia, sitten me saadaan se toteutettua. Ja tämähän on sitten justiin siinä sen tilaajan kanssa integraatio, eli miten me toteutetaan ne. Me käytännössä sovitaan jo aina tietysti nämä tapaukset ennen, kuin me aloitetaan mitään töitä, että mitä jos tilanteet. Ja Kyllä. Tämä on niin kuin hyväksi havaittu keino. Että sitä on turhaa yrittää jurnuttaa, että tehdään vaikka ekaksi seiniä siellä kylppärissä ja kuivatellaan samalla, niin siinä tulee sitä hukkaa taas ihan tolkuttomasti, että ollaan koettu, että paljon selkeämpi siirtää vaan kylmästi eteenpäin. Joo, mä oon kanssa ihan samaa kokenut varsinkin tuommoisen raskaan perusparannuksen tiimoilta, että helpompi siirtää vaan eteenpäin. Sitten jos meillä on asukas päällä asunnossa ja tehdään sillä tavalla vaikka kylpyhuoneen remontteja, niin ainakin itse olen kokenut hyväksi sen, että on tehty kosteusmittaukset etukäteen, jolloin meillä on aika hyvä varmuus siitä, että onko siellä joku asunto märkä. Ja sitten jo urakkalaskentavaiheessa te urakoitsijat voitte huomioida, että okei, että toi kämppä on märkä, että puretaan se tässä ja sitten sen niin kuin sisävalmistusvaihe alkaa myöhemmin, kun kuivatukset on ohi. Kyllä. Ja näissä on justiin, jos mennään tämmöisissä niin kuin kevyemmissä remonteissa, niin sehän on niin kuin se merkittävä ongelma, että sitten kun mennään raskaassa perusparannuksissa, niin meillä on todellakin niitä tarkempia ennakkotietoja vaikka kylpyhuoneesta, plus meillä on niin kuin täysin tyhjät asunnot kauttaaltaan. Me puretaan. Siinä vaiheessa me voidaan mahdollisesti toteuttaa niin kuin vaikka lattian raskaampi purku. Kaato valuu pois kokonaan ja tehdään se uudestaan. Sitten löytyy näitä vaihtoehtoja kanssa. Ja se on oikeastaan niin kuin sitten, se päätetään kanssa siinä tilaajan kanssa. Mutta etukäteen näitäkin on mietitty ja suunniteltu. Tuleeko sinulle mieleen vielä muita tämmöisiä niin kuin tyypillisiä esteitä, joihin olisi hyvä ennalta varautua? No niitä on todella paljon. Eli siis voi sanoa, että kymmeniä mitä pitää miettiä, että on joskus puhunut ihan tämmöisistä esteistä kuin vaikka niin kuin talviolosuhteet. Ja ei ole mitenkään poikkeuksellisesti ollut niin kuin Helsingin alueellakin vaikka viimeisen 2 vuoden aikana, että talvi yllätti autoilijat tyyppinen ratkaisu. Sä tulet aamulla työmaalle ja sulla on polveen asti lunta. Ennen kuin siellä on lumityöt tehty, niin siellä ei kukaan liiku mihinkään. Sun saattaa olla sääsuojat päällä, sieltä pitää pudottaa lumet. Kaikki tämmöinen on sitä esteiden blokkausjuttua, mitä pitää miettiä etukäteen. Mitä jos meillä tulee se 0,5 metriä lunta? Sulla pitää olla vaikka sitten jostain vuokrafirmasta jo skautattuna henkilöt, ketkä vois tulla sinne. Tai sitten mahdollisesti omista asentajista on jotkut jo merkattu, että he suorittavat nämä suoritteet, luodaan ne lumet pois, päästään ylipäätänsä kulkeen sillä työmaalla. Joo, no on kyllä hurjia tilanteita, kun pamahtaakin tuossa yön aikana metrilunta ja sitten ollaan kaikki ihmeissä ensinnäkin, että pääset kotipihasta liikkeelle ja sitten pitäisi työmaa käynnistää. Ja, joo, ei ole kyllä niin kuin ihanne maailma, kun se tärähtää. Mutta nyt oli
just sanoi valvoja, että nyt on paljon pihlajassa marjoja, että ei pitäisi lunta tulla, niin siihen luotetaan tämän talven osalta. Joo, mä kuulin tämän jutun ja ehkä me luotetaan siihen. Hyvä. Ensi talvista tulee hyvä. Just näin. Sitten vielä joskus ollaan Sami sunkaan palloteltu sitä, että meillä on niinku, erilaisia kategorioita asioille. Että aina voidaan sanoa, että no ei me nyt voida tehdä yhtään mitään, koska meidän sopimus sanoo jotain. Tai että no kun ei me voida koskaan säästä tietää, niin ei me voida tehdä mitään sen varalta. Mutta on mietitty sunkaan yhdessä jossain villeissä keskusteluissa siitä, että no että kyllä oikeasti on aika vähän semmoisia asioita, mille et voi tehdä yhtään mitään. Että kun teet tätä systemaattista esteiden ja riskien tunnistamista, niin sä voit huomata, että okei, että se, että sataa vettä, niin onkin yksi asia, joka voidaan niin kuin, ottaa huomioon vaikka sääsuojauksissa tai varastointitiloissa tai siinä, että meillä onkin kokonaan kiinteistöhupun sisällä. Ja nämä oikeastaan melkein kaikkiin asioihin voit ottaakin kantaa. Onko sinulla joku vakioitu tapa tehdä tätä työtä? No sillä tavalla vakioitu tapa, että totta kai mä niin kuin laitan itselleni edelleen ylös näitä asioita ja mietin, kun on tullut kohteita, missä on tapahtunut jotain tämmöistä niin kuin ennalta arvaamatonta, niin siitä täytyy aina sitten oppia, että oppimalla itsekin sitten työjohtaja niitä laittaa eteenpäin. Paljon tulee sieltä niin kuin kokemuspohjalta, mutta sitten myöskin peräänkuuluttaisin aika paljon sitä, että Suomen maasta löytyy valtava nivaskallinen hyviä vastaavia työnjohtajia ja puhelin ei paina tämmöinen iPhone kuin ehkä sen 170 grammaa. Eli sä voit nostaa sen ja soittaa ja kysyä. Tämä on yksittäinen asia, niin kuin mikä olisi hyvä tapa, että konsultoi niitä, ketkä on vaikka tehnyt jo aikaisemmin tahtituotettuja työmaita ja kysyy sieltä, että mitkä nämä asiat on. Lean-rakentamisessa ja tahtituotannossahan jatkuva parantaminen ja jatkuva oppiminen on niin kuin oikeastaan voisi sanoa, että tosi keskellä ja tosi tärkeänä juttuna. Itse näen, että tahtityömailla on ihan mahtavaa se, että kun on näitä päivittäisjohtamisen palavereja, joissa systemaattisesti kirjataan ylös niitä esteitä ja ongelmia, mihin on törmätty, niin sitten kun sä saat sitä dataa, niin siellä on pitkä lista juttuja vähän niin kuin muistissa, että hei tämmöisiä juttuja on, jota on tullut eteen ja näin niitä on ratkaistu, jolloin sulla on ikään kuin pelikirja jo aika pitkälle rakennettu seuraavaa hanketta varten. Se on siis todella tärkeää dataa ja se dokumentoidaan ja sitä käydään lävitse. Sitä käydään meidän työryhmässä lävitse ja sitä tulee käydä lävitse ihan työjohtajan ihan omalla ajallaankin. Että sieltä löytyy ne vastaukset yleensä sitten seuraavillekin työmaille. Mikä on susta helpoin tai toimivin tapa saada näitä esteitä sit esille, mitä sieltä työmaalta nousee? Kun sehän voi olla vaikka ihan pieni juttu, että ja saadaan niinku porukka oikeasti tuomaan esille pienenkin asia, että vaikka peilikaapissa on kolhu, niin onko se asia, joka pitää kirjata esteeksi? No käytännössä joo, sillä tavalla esteeksi, että sittenhän tarvii välittömästi toimenpiteitä. Että sitten siellä niin kun meillä on valmis yksikkö, niin silloin siellä ei enää ole sitä, ettei se tule missään niin kuin itselle luovutusvaiheessa sitten, että nyt se on rikki, vaan sitten toimitaan jo siinä matkalla, eli niin kuin nopeat reaktioita. Tähän varmaan on niin kuin hyvä keino justiin se, että kun sä jalkaudut siellä työmaalla ja oot koko aika kontaktissa niissä aamupalavereissa, siinä päivittäisjohtamisessa asentajien kanssa, niin sieltä se ensikäden tieto tulee näistä aina. Ja silloin sä pystyt niitä kirjaamaan siellä linjassa kulkiessa jo itse ylös ja laittamaan. Löytyy näitä digitaalisia välineistöjä, millä sä voit sitten saada sen niin kuin saman tien jo merkattua ylös sinne kyseiseen yksikköön. Ja silloin pystytään toimimaan välittömästi, tekee korjausliikkeet, palaat kierrokselta työvoimatoimistoon ja tilaat puutteelliset tuotteet uudet. Ja sitten myös varmaan se, että tekijätkin siellä päivittäisjohtamisen palaverissa avaa suu ja kertoo, että hei tämmöinen juttu, että Kyllä. En nyt kirjannut sitä sinne appiin, mutta kirjataan tässä ylös. Joo, ja just tähän me kannustetaan erittäin paljon, että puhetta ja ihan kaikesta. Se avaa sitä työmaata kaikille semmoiseksi yhteiseksi ja me totta kai halutaan, että siellä on se semmoinen mehenki ja kaikki tekee sitä asiaa yhdessä. Että ei tämmöinen tahtituotettu työmaa oikein mitenkään voisi pyöriä, jos siellä yksittäiset urakoitsijat vain suorittavat omia työsuoritteitaan ja me yritettäisiin sitten orkesterijohtajana jotenkin siinä ohjata niitä. Että kyllä siellä niinku semmoinen vastuullinen ja vastuullisuus niinku paistaa läpi. Ja yleensä siellä on sitten, kun me saadaan luotua se ilmapiiri sinne, niin niillä on se halu tehdä yhdessä. Ja se on tosi voimakas, mitä aikaisemmassakin jaksossa puhuttiin.
se ilmenee myös tilaajalle. Olet itse huomannut niitä merkittäviä muutoksia ja oikeastaan tässä on varmaan ihan hyvä kysymys tämän niin kuin tilaajan puolelle, että miten sä näet niin kuin tämmöisen niin kuin tahtituotetun työmaan erilaisena kuin vaikka sitten ihan tämmöinen niin kuin perinteinen janamallisesti aikataulutettu työmaa. Miten se eroaa, kun sä olet ja kuljet siellä, niin kuin, näet sä siinä niin kuin ihan selkeät erot? No kyllä se niin kuin näyttää täysin erilaiselta, että se, että sun on paljon helpompi tahtityömaalla päästä kiinni siihen, että ollaanko me siinä suunnitellussa aikataulussa, kuin se, että sulla on joku pitkä jana, joka koskee vaikka koko kerrosta tai 2 kerrosta, niin se, että sä arvioit siellä kiertäessä, että ollaanko me nyt saavutettu 35% tästä vai ei. Paljonko pitäisi oikeasti olla tehty, jos janan pituus on 2 kuukautta ja mä kierrän siellä 3 viikkoa aloittamisesta, niin se on tosi hankala hahmottaa sitä tekemistä. Tahdissa on helppo, sä katot aikataulusta, että hei, että mulla on tämmöiset asunnot tai tämmöiset tilat, missä pitäisi olla näitä ja näitä työvaiheita menossa. Lähet kiertämään, niin onko siellä niitä työvaiheita menossa? Näkyykö siellä ketään? Onko asiat edennyt? Että se on niin kuin paljon helpompaa ja sehän on hyvin pitkälti myös sitä visuaalisen johtamisen tuomaa hyötyä, että sulla on niin kuin selkeästi yhdellä silmäyksellä havaittava aikataulu, jonka esimerkiksi mä näen käytännössä kaikissa hankkeissa tänä päivänä jo toimistolla tietokoneelta katsottuna, että siellä pyörii ja ruksuttaa sitä tahtiaikatauluja. On aika hauska vaikka aamulla, jos sen avaa, niin konttorilla, niin näet, kun siellä rupeaa kuittauksia, että on haalattu tavarat ja on avattu tämä työvaihe ja on tehty tietyt hommat ja kuittaukset vilisee siellä. Pystyt tekemään pistotestejä. Sä avaat aamukahvilla aikatauluohjelman kotona ja hyökkäät työmaalle ja käy tsekkaan asunnon 34, että hei, täällä pitää olla valut käynnissä ja täällä tapahtuu yhtään mitään. No näin tämä voi. on varmasti Tämä on ihan mahdollista. Joo. Ja myös valvojallehan se tuo tosi paljon hyötyä, että jos hän haluaa nähdä jonkun tietyn työvaiheen, niin hän oikeasti voi aika pitkälti luottaa siihen, että kun se tahtiaikataulu on tehty, niin kun siellä lukee jollain päivällä se työvaihe, niin pistät omaan kalenteriin merkin ja painelet sinne katsomaan. Just näin, näitä työvaiheita, mitä hän haluaa tarkastella, niin he pystyy ajoittamaan omaa aikataulua, omaa viikkoelämäänsä tosi paljon helpommin tämmöisillä työmailla. Ja tästä tuli hauskan mieleen, mulla oli yksi rakennusvalvonnan aloituskokous ja sitten hän kysyi, että hän haluaisi nähdä hormiasennuksia, että sinne teillä menee varmaan 3 kuukautta, että se on niin pitkä aika, niin soitelkaa sitten lähempänä, että tiedätte milloin hän voi tulla. Ja sitten täällä työmaalla vastaava mestari totesi, että avasi puhelimesta läpi ja sanoi, että no ei, että kyllä mä tiedän jo, että se on 2 kuukauden päästä. Että otetaanko siihen perjantaille, että silloin meillä on jo aloitettu ja meillä on vielä auki ihan reilusti, että pääset hyvin näkemään valmista hormia ja sitten keskeneräistä. Ja tämä oli, että ei, että te kuitenkaan ole, että sä nyt oikein vielä voit tietää, että se on silloin. Nyt me todettiin yhteen ääneen vastaavan kanssa, että kyllä me tiedetään, että silloin on se tilanne. Niin, että sovitaan vaan päivää. Sitten hän oli vähän, että okei, no just te olette niin varmoja, niin sovitaan vaan päivä. Ja ei kyllä pidetä minkäänlaisen riskinä sitä, että ei olisi näyttää kyseistä suoritetta sovittuna päivänä. Että se mindset on niin erilainen. Se tulee tosi monesti rakennusvalvonnalle oikeasti yllätyksenä, että me tiedetään niitä asioita niin tarkasti. Me tiedetään niin kuin plus-miinus 2 päivän tarkkuudella niin kuin joitain niin kuin isompia yksiköiden tapahtumia, mutta joku hormin sulkeminen me tiedetään niin kuin tasan päivän tarkkuudella. Me voidaan kertoa hänellä, milloin menee tämä E10, E12 umpeen. Ja hän on aivan ihmeessä, että miten se on niin kuin mahdollista, miten se voi olla näin, että ette kuitenkaan niitä tummista silloin. Just näin. Ja se on kyllä jotenkin tosi nolo, että tämän alan niin kuin jotenkin maine on niin vahvasti se, että et sä kuitenkaan tiedä, mitä sun työmaalla tapahtuu vastaava mestari kuukauden päästä. Just näin. Ja se, että ylipäätänsä, että jos te olette nyt merkannut asioita tapahtuvaksi tuossa, syyskuun lopussa, niin ne tapahtuu joskus sitten lokakuun lopussa mahdollisesti ehkä. Tässä varmaan on justiin sun puolelta myös se, että tilaaja näkee, kun kohde on valmistumassa, lähdetään sinne luovutusvaiheeseen, niin teillä on niin kuin paljon varmempi tunne, että tämä kohde tulee ihan oikeasti valmiiksi silloin, kun se on sovittu ja teillä on vuokralaiset tulossa sisään, niin siitä ei tarvitse panikoida ja stressata, että tuleekohan se nyt vai eikö se tule, koska meillä on hyvin selkeät ne loppuvaiheen aikataulutukset myös, eli meillä on niin sanotusti tahtiaikataulutettu myös se luovutusvaihe. Omassa organisaatiossa, missä työskentelen tämän podcastin ulkopuolella, niin meillä on tavoite, että 5 vuotta aikaisemmin aloitetaan vuokraaminen. Ja kyllä musta henkilökohtaisesti tuntuisi aika hurjalta
niin sanotusti perinteisesti aikataulutetun työmaan mallilla puolta vuotta aiemmin lukita tilanne, että onko se kämppä ja kohde oikeasti muuttokunnossa. Kyllä. Kun me tehdään tahtia, niin siinä vaiheessa, jos työmaa kestää vaikka vuoden ja sitten ollaan puoli vuotta käytännössä työmaata surrutettu ja juna on mennyt, niin kyllä sä siinä puoli vuotta työmaata jäljellä, niin tiedät jo aika tarkkaan, että onko tämä niinku juna menossa sen mukaan, mitä piti. Just näin. Ja on aika paljon varmempi selkänoja siinä vaiheessa sanoa, että okei, että aloitetaan vaan vuokraus. Ja hyvin suurella todennäköisyydellä mä voin silloin jo sanoa, että hei, vuokraatte, voitte tulla katsoa, täällä on valmista asuntoakin nähtävillä teille. Tai voidaan vuokrauksessa käyttää oikeasti valmiin asunnon kuvia tai Toi on muuta. ihan mahtavaa, että pystytte tekemään sen kohteen kuvaukset ja aloittaa se vuokrauksen Just hyvin näin. ajoissa. Meille urakoitsijalle te lähetätte kysymyksen kanssa hyvissä ajoin, niin sama juttuhan se meilläkin on, että uskalletaan sanoa, että kyllä tämä valmistuu. Eikä tarvitse olla silleen, että no, kyllä tämä jotenkin nyt hoidetaan. Me nähdään ihan suoraan itse siitä niin kuin datasta. Me avataan aikataulut ja katsotaan, että me ollaan täysin aikataulussa tai sitten me ei olla aikataulussa, jolloin me voidaan ilmoittaa, että nyt rupeaa niin kuin sortamaan tai puoltamaan. Ja siinä vaiheessa sitten taas, jos näkee, että ei ehkä olla siinä alkuperäisessä tahdissa, niin on kuitenkin vielä mahdollisuus tehdä aikatauluun vähän muokkausta tai lisätä resursseja ja funtsaa vähän uudelleen, että saadaanko se ajettua sitten siihen haluttuun maaliin. Taidettiinkin sivuta aiemmin jo sitä, että tahtityömailla ei tyypillisesti ole pelkästään sitä tahtiaikataulua, vaan on myös näitä muita aikataulumuotoja, jotka sinällään ei ole mitenkään niin kuin huonoja tai väärin. Että eihän tämä tahti kaikissa tiloissa tai kaikissa työalueissa niin kuin välttämättä toimi. Mä oon itse hyvin pitkälti tottunut siihen ehkä, että pihatöitä, vesikattotöitä, julkisivutöitä on viety jana- tai vinoviiva-aikataululla eteenpäin, vaikka sisävalmistusvaihe kulkisi tahdissa. Miten sä näet tätä ja miten se niin kuin työjohdon näkökulmasta muuttuu tilanne, kun sä joudut tietyllä tapaa ohjata erilaisia aikatauluja ja katsoa niiden liittymäpintoja? No sillä tavalla, että kun me teemme tämmöistä raskasta perusparannusta, missä tehdään sitten avataan katot ja julkisivua ja pihamaata kaivetaan, niin tokihan meitä on silloin useampi työjohtaja siinä. Silloin me roolitetaan niin, että toinen työjohtaja tai mahdollisesti kolmas työjohtaja hoitaa pihat, toinen hoitaa kattojulkisivun ja sitten ykkösjohtaja ottaa sen sisäpuolen. Näin kun me tehdään, niin me pystytään niin kuin hallitsemaan sitä kokonaisuutta niin kuin kaikista helpoiten. Nyt kun meillä eriytetään sitten luonnollisesti ihan tämmöiseksi jana-aikatauluksi vaikka katto, niin me tehdään sisäisesti kyllä siitäkin tällainen tahdistetut niin kuin vaiheet. Eli me koostetaan sinne ihan selkeät niin kuin tahdistetut työvaiheet, mitä siellä tehdään, koska tehdään ja miksi tehdään, jotta se palvelee niitä urakoitsijoita paljon paremmin. Silloin me pysytään taas sitä logistista puolta miettimään paljon paremmin, kun meillä on se julkisivun tuotteet, kattotuotteet ja pihan kaivuut, että mihin jaksoihin me voidaan vaikka nostot tehdä katolle ja näin edespäin. Ja tämä varmaan kuvittelen, että liittyy myös sit siihen, että jos ne asunnot esimerkiksi tai muut tilat menee tahdilla, niin sinnehän tulee usein vesikatolle läpi sit vaikkapa sadevesiviemäröintejä tai viemäri- ja tuuletusputkia tai IV-kanavia. Että ne niin kuin linkittyy, että tahdit ei sakkaa sen takia, että vesikatto onkin vielä alkuperäinen tai purkamatta. Niin. Just näin. Ja nämä tulee ottaa jo silloin siinä itse tahtiaikataulussa huomioon, kun asuntoja tehdään. Että meillä tulee sinne tekniikkakatolle asti jo siinä vaiheessa, että myös sen purun on täytynyt tapahtua vaikka vesikatolla jo silloin aikaisemmin, ettei pelkästään sisäpuolella. Ja nämä siis perusjanamallin aikataulu, se on aivan loistava. Eihän siinä ole mitään vikaa missään muissakaan aikatauluissa. Että tämä vaan niin kuin helpottaa niin kuin työnjohtoa ja urakoitsijoita valtavasti, kun niitä asioita tahdistetaan. Ja selkeää on se, että yleisiä tiloja, mitä tuossa aikaisemmin puhuttiinkin, niin ei kannata sekoittaa sitten sinne niin kuin asuntoihin keskenään. Että se aiheuttaa ongelmia, mutta kaikkien näiden aikataulujen tulee linkittyä toistensa kanssa. Juuri ne edelle mainitut syyt, mitä sanoin. Pihaa ei voi kaivaa täysin levälleen. Missä sä nostat tavaraa sinne katolle. Just näin. Sulla on sääsuojat ympärillä, se pitäisi purkaakin ajoissa. Missä vaiheessa tehdään julkisivuelementtiä, jotain saumauksia vaikka. Niin nämä kaikki pitää niin kuin aikatauluttaa silti paljon tarkemmin nykypäivänä, kuin että sulla on vaan jana, että se tehdään helmikuussa. Että kyllä sinne tulee merkintöjä, mistä me saadaan taas näytettyä
urakoitsijoille, että tuossa on tämän viikon sisältö, mitä me ollaan ajateltu, ja sitten taas käydään sitä lävitse. Mä itse kutsun sitä niin kuin tahdistetuksi aikatauluksi, sitä janaa nykypäivänä. Mä oon ehkä jollain työmailla törmännyt myös siihen, että sit kun ollaan tällaisessa useamman aikataulun maailmassa ja tyypillisesti se kaikkien fokus on siinä, että saadaan se tahtijuna toimimaan ja tahti pyörimään, niin sitten ehkä saattaa niin kuin hämärtyä niiden muiden aikataulujen seuraaminen ja ohjaaminen ja sitten sinne muulle vyöhykkeelle tuleekin kiire, kun ollaankin niin fokusoiduttu siihen, mutta niin kuin sanoit, niin se on varmaan myös tosi pitkälti resurssointikysymys, että jos sulla on eri vyöhykkeille omat työjohtajat, niin on paljon helpompi se, että jokainen vastaa siitä omasta alueestaan ja käydään sitten rajapintapalavereja. Kyllä. Itselläni oli nyt, esimerkiksi edellinen työmaa oli silleen, että mä vedin sen yksin ja siellä oli kattotyöt ja julkisivutyöt ja pihatyöt, niin voin kertoa, että siinä oli päivät aika täynnä. Kyllä. Ja siinä nimenomaan just se, että sä joudut joka tapauksessa jonkun verran painottamaan sisäpuolen töihin enemmän. Ja sitten taas päästään nyt tätä kautta kiertäen siihen, että sun täytyy tuntea sun yhteistyökumppanis, urakoitsija tai urakoitsijat, kenen kanssa sä lähdet niitä tekemään. Eli sä voit luottaa, että ne tietää ensinnäkin sinun tavan tehdä sitä aikataulua. Ja kun se aikataulu on käyty lävitse, niin me tehdään se yhdessä taas se kohde. Niin nämä on vaan niitä keinoja, että miten pystyy myös yksin sitä hallitsemaan. Mutta selkeästi silloin tulee sitä painottamista eri kohtiin eri lailla, jolloin pitää luottaa urakoitsijoihin. Mutta tämähän on ehkä hyvä vinkki urakoitsijan edustajille siellä kuuntelemassa, että jos lähdet tahtiaikatauluun, niin se niin kun työnjohtoresurssointi täytyy miettiä vähän eri tavalla, jotta se kaikki fokus ei vaan jääkin sinne tahteihin ja sitten on kiire kaikkialla muualla, vaikka tahti olisi hienosti valmistumassa suunnitellun mukaan. Kyllä, näihin kohteisiin nimenomaan ja tämmöisiin tilanteisiin niin on erityisen kova sitten vaade siihen, että siellä on se, niin kuin se urakoitsijan oma työnjohto merkittävästi paikalla ja he johtavat sitä omaa orkesteriansa siinä. Ja sitten käytännössä se on niin kuin se raportointi ja kaikki tapahtuu sitten niissä päivittäisjohtamispalavereissa. Siellä on oikeasti sitten työpäällikköjä myöten paikalla monesti viikolla. Miten sä, Laura, tilaajana näet tahtituotannon käytettävyyden ja käyttämisen tulevaisuudessa? Uskotko, että se tulee lisääntymään vai pysyykö se tässä samassa vai palataanko me takaisinpäin? Mä henkilökohtaisesti uskon siihen, että tulevaisuuden menestyjät ja menestyvät organisaatiot käyttää lean-rakentamisen menetelmiä ja tahtituotantohan on sen ison lean-sateenvarjon alla ikään kuin yksi osa-alue, yksi työkalu ja ainakin omien hankkeiden perusteella mä rohkeinen väittää, että tahtiaikataululla on ihan valtavasti potentiaalia sekä korjausrakentamisessa että uudisrakentamisen puolella. Oli kyseessä sitten asuntotuotanto tai toimitilahankkeet ja ainakin itse näen, että sitä niin kuin kannattaa ja pitääkin kehittää hankkeissa eteenpäin ja se on tuonut paljon hyvää tähän tekemiseen. En lähtisi itse helposti luopumaan kyllä. Mulla on itsellä ihan samat ajatukset. Vaikea nähdä, miksi me palattaisiin niin kuin voimakkaasti vanhaan. Ja mä itse uskon, että me ollaan niin kuin vasta pintaraapastu esimerkiksi korjausrakentamispuolella tahtituotantoa, vaikka nyt ollaan jo 6-7 vuotta sen kanssa puljattu. Kyllä. Mutta ne on ollut niin tapailuja ne ensimmäiset vuodet, että nyt ollaan vasta pääsemässä siihen asiaan. Nyt ollaan pääsemässä jyvälle ja mun mielestä esimerkiksi se, että tällainen työmaan tilannekuva ja visualisointi, joka on niin kuin tärkeä osa sitä visuaalista johtamista ja päivittäisjohtamisen viestinnän keinoa, niin nyt vasta aletaan heräämään siihen enenevässä määrin, että me koko aika vähän niin kuin parannetaan tätä tekemistä juoksun aikana. Ja jo tällä matkalla, mitä on tehty, niin voidaan sanoa, että kyllä tämän tahtituotannon avulla on voitu niin kuin poistaa hukkaa ja tehostaa sitä tekemistä ja siten parantaa työn tuottavuutta. Kyllä, ja mä väitän, että tämä on niin kuin yksi sellainen juttu, jolla myös tätä rakennusalaa voidaan saada nousemaan. Tämä on ehdottomasti näin. Tällä me sitä ruvetaan nostamaan. Kiitos kaikille tästä jaksosta ja palataan sitten seuraavassa jaksossa uusien aiheiden äärellä. Kiitos Sami. Joo, kiitos Laura.